Joko on valmis? Joo, kyllä on. Hyvinhän tuo lentää. Tosi herkkä, tää korkeusperäisiä aivan järjettömän herkkä. Miten? Perkele, tämä on jo onnistunut lento, vaikka tämä menisi romuksi tämän jälkeen. Kato. Kaasupohjassa nyt. Tää on korkeusperäisiä aivan järjettömän herkkä. Tää pitää vähentää tätä herkkyyttä tällä. Sivuperäisiltä ei oikeastaan tarvitse juuri ollenkaan. Tää on niinku ehkä painopistettä. Tulee napakin. En ole mitään. Syöksykierre. Eikä mistä tuo maahansyöksy tuossa sitten jo? No. Mä niinku en kauheasti hahmottanut ennätä miten päin tämä kone on. Joo. Koulikin taas pelasti tuon koneen. Se nyt painui pikkusen sisäänpäin. Se on vähän niinku puskuri vissiin. Joo. Joo, uusi yritys. Kuinkahan pitkästi me lennettiin oikein? Ottakaa aika. Kuka voi ottaa ajan? Mikä tuo täpkö oli? Vello on noin kaukana isi. Isi! Meillä on melkein vettää pystyyn tuota niinku kaasu. Isi! Laskua! Varakaa! Tuli malli.